ja koko lasin teko on haastetta. Ja se pitää ihmiset vireillä. Siihen ei voi nukahtaa, että on vaan tyytyväinen. Tuotanto on aika krouvis, että se täytyy olla hyvin selvä piirteistä. Siinä ei voi hempeillä, kun sitä syydetään sitten niinku roppakaupalla oikein paljon. Niin se täytyy kestää. Yleensähän joku prässätty esine on, se on aika painava. No mähän halusin tehdä siihen kuviointia, että se niinku kevensi sitä alastuloa sille esineelle. Ja nyt se tehtiin saa pyörivällä poralla ja kaikkein luonnollisin oli just tällainen, niinku tehtiin tällainen kuoppa sinne muottiin. Sehän oli ihan ilmetty helmi tai helmen puolikas ja siitä se kastehelmi tuli. Ja sit niitä taottiin olan takaa ja vuosikausia. Sehän on ehdottomasti kaunis muoto, toi helmen muoto. No se on sellainen esine, joka mä oon ajatellut, että sit käytetään ja sitten kun käyttö loppuu ja jos se unohtuu johonkin itsekseen, niin olkoon koriste sit. Mä luotan yleisöön. Mun mielestä yleisö on hyvä ratkaisija. Ja sitä täytyy kyllä kuunnella. Joo, 50 vuotta sehän on iso juttu ja vähän joskus hätkähdyttää, että on niin pitkään ollut jotain. Mutta niinhän se on avioliittokin. Mä olin 51 vuotta naimisissa ja enemmän mä oon siitä ylpeä kuin kastehelmen iästä.